Hyvät kuulijat, tervetuloa podcastimme äärelle. Nykymaailmassa yritysten vastuullisuus ei enää ole pelkkä valinnainen lisä, vaan se on oikeastaan menestyksen kulmakivi. Kestävä liiketoiminta tarkoittaa sitä, että yritykset ottavat huomioon ympäristöön, yhteiskuntaan ja talouteen kohdistuvat vaikutuksensa ja toimivat eettisesti ja kestävästi. Tänään meillä on mahdollisuus sukeltaa tähän aiheeseen kahden huippuasiantuntijan voimin. Hanna Silvola tutkii vastuullista sijoittamista Hankenilla ja kouluttaa muun muassa vastuullisuusraportoinnin varmentajia. Jukka Honkaniemi on tehnyt pitkän ESG-painotteisen pankkiuran ja auttaa nyt pieniä ja keskisuuria yrityksiä vastuullisuuspolullaan. Kauppatieteen tohtoreita molemmat. Ja itse olen Atte Palomäki, yritysjohdon neuvonantaja ja vastuullisen viestinnän asiantuntija. Hanna, mikä on sinun tulokulmasi tähän aiheeseen? Kiitos. Ensinnäkin mahtavaa päästä mukaan tähän teidän podcastiin. Ja mun tulokulma tähän aiheeseen lähtee jo tuolta finanssikriisin aikaan. Lähdin vastaväitelleenä sinne pätevöitymään ja siellä kohtasin ensimmäistä kertaa vastuulliset sijoitukset. Ja tämä sijoittaminen kiinnostaa sen takia, että voiko vastuullisella kestävällä liiketoiminnalla tehdä tuottoja. Siihen aikaan puhuttiin vastuullisuudesta ja nyt EU-regulaation myötä terminologia alkaa siirtyä sinne kestävyyteen. Ja sitten oikeastaan lähti siitä opettaminen ja tutkiminen. Yritysten talousraportoinnin rinnalle tuli kestävyysraportointi. Nyt se on lakisääteistä suurille yrityksille. Sitä opetan ja koulutan ja nykyään yhä enemmän myös sitten yrityselämän ihmisille, tilintarkastajille, hallituksen jäsenille ja niin edelleen. Ja kyllä minua kovasti kiinnostaa se nimenomaan, että miten sillä voidaan rakentaa sellaista strategista kilpailuetua, menestyä, saada hyvää tuottoa ja menestyä nimenomaan pitkällä aikavälillä. Nimenomaan. Jukka, entä oma näkökulmasi? No, mulla on hieman sama näkökulma kuin Hannalla, että mä oon ollut 30 vuotta pankkipuolella töissä ja siellä ryhdyin työskentelemään sen parissa, että miten tämä kestävyys, vastuullisuus, ESG integroidaan pankin liiketoimintoihin syvemmin ja siinä tuli keskeiseksi se, että miten pystytään arvioimaan yritysten strategiat ja toimenpiteet ja näiden vaikutus yritysten taloudelliseen menestykseen. Koska joka yrityksellä on sekä vaikutusta planeettaan ja yhteiskuntaan, tämä kutsutaan tämmöiseksi impactiksi, mutta planeetassa ja yhteiskunnassa tapahtuvat muutokset, ilmastonmuutos, luontokato, kuluttajakäyttäytymiset ja tällaiset, niin niillä on merkittävä vaikutus yritysten taloudelliseen menestykseen. Ja se on tämä jälkimmäinen, joka ohjaa pääomavirtoja ja joka ohjaa sijoittajakäyttäytymistä yhä enenevässä määrin, kunhan me saataisiin dataa ja enemmän osaamista tämän aiheen ympäriltä. No, jatketaan tästä datasta, kestävyydestä, raportointi luotettavasti ja yhdenmukaisesti. Se on ollut melkoinen päänsärky pienemmille yrityksille ja nyt vuodenvaihteessa ilmeisesti tilanne muuttuu, on tullut uusi VSM-standardi. Kuinka merkittävä uudistus tässä on kyseessä? No, tämä on kyllä todella merkittävä, kaivattu ja odotettu muutos. Eli tässä taustallahan nyt on tämä EUn kestävyysraportointisääntely ja nyt tilikaudesta 2024 pörssiyritykset alkoi raportoimaan tällaista lakisääteistä kestävyysraporttia, joka on todella laaja. Eli siellä on kaiken kaikkiaan 12 standardia ja yli 1000 datapistettä. Eli sellainen yritys, jolle kaikki raportoitavat asiat tulee pakolliseksi, niin se raportointi on todella laajaa. Ja se koskettaa myös muita kuin näitä yrityksiä, jotka on sen lakisääteisen raportoinnin piirissä välillisesti. Ja tällä nyt tarkoitan sitä, että kun pörssiyritys joutuu raportoimaan päästönsä kaikilla eri päästöjen tasolla koskien myös sen oman arvoketjun, niin sehän välttämättäkin tuo painetta sitten pienemmille yrityksille, että mistä sieltä toimitusketjusta, alihankintaketjusta saadaan ne päästöt. Ja nyt sitten pienemmät yritykset on olleet vähän niin kuin umpikujassa siinä, että miten, jos haluan pysyä siellä isomman yrityksen toimitusketjussa, että miten saan heille toimitettua tietoja. Ja tämä on ollut todella sellainen niin kuin pullonkaula
tällä hetkellä todella iso kuuma aihe. Ja sitten tietysti toisaalta myös sitten kaikki pankkivaateet, että kun me ollaan siirtymässä koko ajan enemmän kestävän rahoituksen piiriin, isoille yrityksille sekin on jo valtavirtaa, ja pienemmille keskikokoisille yrityksille on puuttunut oikeastaan sellaiset niin kuin hyvät keinot, että kuinka tehdä kustannustehokkaasti omaa kestävyysraportointia tai tuottaa niitä keskeisiä ESG-lukuja sitten vaikka sille pankille. Ja nyt sitten pelastukseksi EU keksi nämä VSME-standardit, eli vapaaehtoiset kestävyysraportointistandardit mikro- ja pk-yrityksille. Ja siinä on ajatuksena, että se on vähän samantapainen paketti kuin niille pörssiyrityksille, mutta pienempi, suppeampi, yksinkertaisempi. Ja ajatuksena, että ne on vähän niin kuin kulkee käsi kädessä, mutta toinen on pakollinen, lakisääteinen näille pörssiyrityksille ja sitten tämä uusi vapaaehtoinen standardi, sananmukaisesti vapaaehtoinen ja huomattavasti suppeampi ja helppokäyttöisempi. Aivan. Entä Jukka, miten sinä näet tämän? Joo, tämä on merkittävä uudistus ja tämä on merkittävä sitä varten, että tämä helpottaa mikro- ja pk-yritysten toimintaa. Tänä päivänä, kun tämä kestävyysraportointi on ollut nyt tuloillaan ja implementoinnissa jonkun aikaa, ja täytyy ottaa huomioon, että sekä sijoittajat että pankeilla on ollut jo datastandardeja olemassa, mitä pitäisi kerätä, niin eri yhtiöt kohtaa erilaisia vaateita, ja se aiheuttaa kustannuksia, hämmennystä ilman, että sillä olisi positiivista vaikutusta varsinaisesti kestävyyssiirtymään. Ja tämä uusi standardi, niin tämä on nyt luotu yhteistyössä finanssisektorin toimijoiden kanssa ja näiden EUn pörssiyhtiö- tai suuryhtiövaatimusten kanssa. Sillä lailla, että jos PK-yhtiö täyttää tämän niin sanotun VSME-lyhenteellä nimenä kulkevan listaamattomien PK-yhtiön raportointistandardin, niin silloin he kattaa sellaiset datatarpeet, joita heidän toimitusketjussaan rahoittajilla, sijoittajilla saattaa olla. Ja se yksinkertaistaa asioita ja se mahdollistaa sen, että tämä niin kuin pyörät saadaan paremmin pyörimään. Joo. Jukka osittain jo vastasikin, mutta miksi tarvittiin tämmöinen vapaaehtoisstandardijärjestely? No kyllähän tässä niin kuin EU-tasolla sääntelijä, miksi on tällaiset standardit luotu, niin ajatuksena on tietysti se Euroopan vihreä siirtymä. Eli halutaan tukea sitä, että pääomat virtaa kohti kestäviä yrityksiä. Ja millä ne kestävät yritykset sitten tunnistetaan, niin täytyy olla se raportointi ihan samalla tavalla kuin talousraportoinnissa saadaan selville, että mikä yritys on kannattava, niin kestävyysraportoinnin tarkoitus on sitten antaa osviittaa siitä, että mikä se kestävyyden taso on. Eli tämä pääomasiirtymä ja sitten tietysti tällainen niin kuin viherpesun välttäminen, se on ollut aina tuolla raportoinnin taustalla, että on niin kuin oikeaa tietoa siitä eikä vaan väittämiä siitä, että ollaan ympäristöystävällisiä tai muuta. Ja sitten tietysti tässä VSME-standardissa olennainen motiivi on se, että saadaan pankkien ja suurten yritysten tietotarpeita kohdattua, koska he tarvivat tietoja myös muistakin kuin suuryrityksistä. PK-yrityksillä on valtava rooli tämän vihreän siirtymän edistäjänä. No, mutta puhutaan noista PK-yrityksistä. Jukka, tämä suuryritysten oma standardi CSRD, se koskee arviolta noin 1300 yritystä, mutta miten iso joukko voi sitten soveltaa tätä VSME-standardia? Joo, tuo on oikein hyvä kysymys, että Suomessa tosiaan arvioltaan noin 1300 yritystä tulee raportoimaan tämän CSRD:n mukaan. Suomessa on noin 4500 yritystä kaiken kaikkiaan Eurostatin tilastojen mukaan. Ja näistä valtaosa on mikroyrityksiä, mutta erittäin merkittävä määrä on pieniä ja keskisuuria yrityksiä. Ja tämä raja-arvohan tähän raportointiin on sellainen, että noin karkeasti jos sanotaan, että jos yrityksellä on liikevaihtoa yli 50 miljoonaa, henkilöstöä yli 250 henkeä, niin silloin tulee raportoida sen lakisääteisesti pakotetun raportointistandardin mukaan. Ja sitten jos on pienemmät luvut kuin nuo,
niin silloin ei ole raportointivaatimusta lakiin perustuvaa, mutta voi raportoida tämän VSME-standardin mukaan. Ja EU:ssa nämä luvut on 50 000 yhtiötä ja 32 miljoonaa pk-yhtiötä. Ja nämä pk-yhtiöt kaiken kaikkiaan on EU:ssa yli 60% yrityssektorin päästöistä. Eli tämä ei ole vain niin kuin raportointi ja raportoinnin takia, vaan vihreätä siirtymää voi toteuttaa, mikäli me ei saada pk-yrityksiä tähän mukaan. Nimenomaan. No miten nämä vapaaehtoiset säännökset sitten eroavat suuryritysten näistä lakisääteisistä velvoitteista? No jos mä vaikka aloitan, niin ensinnä se raportoinnin niin kun periaatteet, ne on hyvin samantyyppisiä, eli samantyyppisiin tavoitteisiin sillä pyritään, mutta se mitä käytännössä tarvitsee tehdä, niin näissä vapaaehtoisissa standardeissa se mittakaava on huomattavasti pienempi. Ja se, missä nuo pakolliset standardit perustuu sellaisen aika monimutkaiseen kaksinkertaisen olennaisuuden analyysiin, jossa yritys itse sitten analysoi, että mikä heille on tärkeää ja mikä ei, niin näissä vapaaehtoisissa standardeissa ohjeet on paljon selkeämmät, eli siellä ei ole sillä tavalla niin paljon valinnanvaraa, eli siellä on huomattavasti vähemmän niitä raportoitavia asioita ja ne on kaikille samat. Ja sitten siellä on vielä sellainen ikään kuin pykälä, että applicable, eli jos on tämmöinen niin kuin tarvittaessa tai mikä olisi muu hyvä suomennos sille, sovellettaessa tai tarvittaessa, niin sitten voi jättää jotain myös pois, jos ei tämä aihepiiri kosketa yritystä, mutta ei tarvitse mitään monimutkaisia analyysejä tehdä sitä varten. Ja sitten siellä on 2 raportointitasoa, eli on tämmöinen perustaso, jossa kerrotaan ihan todella olennaisia sellaisia perus ESG-tietoja, ja ne on hyvin paljon samanlaisia linjassa sen CSRDn kanssa, mutta hyvin paljon yksinkertaisemmassa muodossa raportoitavia. Ihan tavallisia päästöjä, veden käyttöä, saastuttamista. Sitten muutama asia sieltä sosiaalisen vastuun puolelta koskien omia työntekijöitä. Ja sitten huomasin, että siellä oli myös tämmöinen, että kun kysytään paljon näistä erilaisista ihmisoikeuksien kunnioittamisesta, niin siellä riittää kun vastaa, että onko vai eikö ole esimerkiksi jonkinlaista ihmisoikeuspolitiikkaa. Eli kovin syvälle sinne ei tarvitse sillä tavalla mennä. Ne on niin kuin mun mielestä paljon yksinkertaisempia. Ja sitten on tämä toinen taso, eli tämmöinen comprehensive, eli vähän niin kuin semmoinen vaativampi taso. Ja siellä sitten haetaan niin kuin lisätietoja siihen, että jos tarvitsee toimittaa tietoja sitten vaikka pankille tai omalle isolle tavarantoimittajalle tai asiakkaalle, niin sitten löytyy semmoinen vähän vaativampikin palikka sinne. Mutta sanotaan, että todella paljon selkeämmät ja yksinkertaisemmat. Joo. Jukka, sä oot auttanut yrityksiä ihan käytännön tasolla tässä kestävyyden tuomisessa osaksi sitä liiketoimintaa ja myös raportoinnissa, niin kerro minkä takia nyt tämä VSME, minkä takia sen pitäisi olla yritysjohdon ja hallitusten agendalla tänä vuonna? No, se on hyvin selkeä standardi ja sen ytimessä ei suinkaan ole pelkästään tämä, että raportoidaan raportoinnin takia, vaan sen ytimessä on se, että se mahdollistaa yritysjohdon ja hallituksen tekemään töitä sen, että integroidaan tämä kestävyys omaan strategiaan. Siellä tämä perustaso, mistä Hanna puhui, se on pääasiassa tarkoitettu mikroyrityksille, eli pienet ja keskisuuret yritykset, jotka ovat tuotantoa tai on alihankintaketjuissa ja on rahoitustarpeita, niin heidän tulee niin kuin kertoa heidän ilmasto- ja kestävyysstrategiasta siellä ja heidän niin kuin olennaisista kohdista, jotka on heidän liiketoiminnansa merkittäviä. Ja että tämä voi tehdä, niin on tärkeää saada analytiikkaa, on tärkeää saada tämmöistä niin kuin benchmark-analytiikkaa siitä, että missä minä menen verrattuna muihin. Ja mitkä on olennaisia asioita mun bisneksen menestykselle. Ja sitten kertoa, että mitä aikoo tehdä, mihin panostaa. Onko se
työntekijäsuhteet, liikesuhteet, onko se päästöjen vähentäminen, minkälaisia investointeja business-strategiaan ja minkälaisia investointeja omiin assetteihin aikoo suunnitella, millä tasolla haluaa sitä kertoakin. Mutta sehän on niinku se on niinku se ytimessä, että yhtiöiden täytyy aktivoitua siihen, että mitä tehdään. Ja me ollaan huomattu omassa työssämme, että kun yritykset saa uudenlaista dataa, nythän niillä on talousinformaatio, tuloslaskelma ja tase ja kassavirta, kun ne saa tästä ei-finanssidatasta samanlaista analytiikkaa, niin se katalysoi tätä. Silloin ruvetaan miettimään omia strategioita eri kulmalta. Kyllä. Ja tämä raportti on vain sitten lopputulema siitä, että kerrotaan, mitä viime vuonna tapahtui. Joo. Ja sitten kun tämä kiteytetään sinne ihan arjen tasolle, niin kun yrittäjä tekee tällaisen panostuksen, niin mitä hän ihan niin kuin oikeasti saa siitä sitten irti? No varmaan yksi tämmöinen niin kuin olennainen, mihin tämä standardi pyrkiikin, niin on se, että kun sä haet investoinnille rahoitusta, niin pankki pystyy myöntämään sulle sitten jonkinlaisen kestävyyskriteerilainan tai vihreän lainan. Ja sä pystyt käyttämään näitä sun tietoja hyväksi siinä, että saat helpommin rahoitusta ja paremmilla ehdoilla, jopa pienemmällä korkokustannuksella. Ja se jää nähtäväksi, miten tämä tulee tulevaisuudessa kehittymään, mutta merkit viittaa siihen, että tämän rooli tulee kasvamaan, kun tämä EU-regulaatio nyt sitten saadaan kokonaisuudessaan lähivuosina implementoitua. Kyllä, eli siis rahan arvoisia etuja. Kyllä. Paljon on puhuttu siitä, että ESG-raportointi on työlästä, kallista ja se vaatii erityisosaamista. Miten iso harjoitus se nyt käytännössä oikeasti on? Jukka. No, suuryhtiöille tämä on merkittävä panostus, koska ensinnäkin organisaation koot, kompleksisuudet on merkittäviä ja nämä vaatimustasot on erittäin isoja. Pienelle yritykselle, jos löytää oikeanlaisen palvelun, kuten esimerkiksi meidän palvelu, mutta löytää palvelun, jonka kautta pystyy laskemaan päästönsä, esimerkiksi taksonomian mukaisuuden vihreyden niin kuin investointien osalta, tietää voiko hakea vihreitä lainoja ja saa sellaista analytiikkaa, että miten minä vertaan muihin vaikka sairaspäiväoloissa tai palkkaeroissa tai jossain muissa asioissa, jolloin pystyy havainnollistamaan oman niin kuin tämmöiset gappinsä. Meidän kokemuksen mukaan tämä vaatii, tämä itse raportointi on niin kuin pienempi osa, että se on tällainen niin kuin sanotaan yhden päivän työpanos meidän niin kuin palvelun kautta. Se suurempi juttu on sitten, että keskustellaan siitä johtoryhmissä ja hallituksissa ja ruvetaan miettimään, että mitä tämän implikaatiot on. Mutta silloinhan puhutaan omasta bisneksestä. Että tämä ei ole mikään tämmöinen niin kuin, kymmenien tuhansien satsaus ja viikkojen ja kuukausien panos pk-yhtiöiden kohdalta, vaan tämä on niin kuin verrattain niin kuin nopeasti. Tämä datan keruu, raportointi ja analytiikan saanti on verrattain kevyesti saavutettavissa. Se, että miten sen sitten hyödyntää omassa toiminnassa, niin se on toinen juttu, mutta meidän palautteet käyttäjiltä useasta maasta on, että tämä on avannut silmiä ja saanut ihan uudenlaista keskustelua johtoryhmissä ja hallituksissa. Aivan. No, ensin tuli CSRD isoille yrityksille, nyt tuli VSM pienemmille yrityksille. Miten kestävyysraportointi tästä nyt kehittyy eteenpäin? Onko sääntely tässä vai onko luvassa vielä jotain muuta? No kyllä tuo EUn työkalupakki vaikuttaa aika valtavalta ja nyt tietysti asiantuntijat ja tutkijat, kun sitä seurataan, mitä siellä työpöydällä on, niin kyllä siellä vaikuttaa vielä lisää tulevan. Eli siellä suunnitellaan esimerkiksi suuremmille yrityksille toimialakohtaisia standardeja ja näitä tietysti päivitetään olemassa olevia sitten aina tarpeen mukaan. Eli siellä tullaan tekemään arviointia, kuinka nämä standardit nyt sitten käyttöön otetaan ja onko niissä sitten minkälaisia kehitystarpeita. Mutta koko ajan ollaan menossa siihen suuntaan, että taloustiedot ja kestävyystiedot integroituu yhä syvemmin toistensa kanssa. Eli selvästikin näyttää siltä, että suunta ei ole ollenkaan niin kuin hyytymässä.
vaan selkeästi viedään asiaa eteenpäin. Ja kyllä mä nyt näkisin, että PK-yritysten osalta niin sellainen niin kuin vitkuttelu ja odottaminen, että kun tämä ei ole vielä meille lakisääteistä ja pakollista, niin se ei välttämättä hirveästi hyödytä. Että jos sä haluat pysyä mukana toimitusketjuissa, vakuuttaa sun asiakkaat, varsinkin jos on isompia asiakkaita, kilpailutukset, työntekijöiden houkutteleminen, ylipäätään sen yrityksen niin kuin brändääminen ja mainekysymykset, niin kyllä mä näkisin, että se semmoinen oman kestävyyden todentaminen alkaa olemaan sellainen niin kuin jo perusedellytys nykypäivän liiketoiminnassa. Ja meillä on myös näyttöä kyllä siitä, että suuryritykset ovat oikeasti lähteneet nyt vähän putsaamaan sitä omaa toimitusketjua sen mukaan, että kuka niitä tietoja pystyy toimittamaan. Ja ihan Suomessakin nähdään sitä trendiä, että se on suuryritykselle jopa helpompaa hallita rajatumpaa määrää toimittajia, jotka kaikki toimittaa sitten samanlaisia ESG-lukuja samassa formaatissa, niin kyllä siinä on ihan aito kansantaloudellinen huoli myös siitä, että jos ikään kuin ei pysy kehityksen kelkassa, niin valitettavasti sieltä sitten myös voi tippua pois. Aivan. No, lopuksi vielä, antakaa omat parhaat vinkkinne. Miten yrittäjät pääsevät tässä kestävyyspolulla alkuun, jos asia on heille uusi? No mä sanoisin, että koulutusmateriaaleja, erilaisia podcasteja, webinaareja, tilaisuuksia, seminaareja, niitä löytyy kyllä nykyään jo aika hyvin. Ja kyllä kehottaisin verkostoitumaan. Alan ihmiset on tosi aktiivisia ja innokkaita jakamaan vinkkejään. Ja alkuun tietysti tämä kaikki sanaviidakko ja lyhenteet niin tuntuu varmasti aika vieraalta ja vähän niin kuin sotkuiseltakin. Mutta kysymällä, juttelemalla ihmiset on kyllä hyvin aktiivisia ja innokkaita jakamaan omaa osaamistaan. Jukka. Joo, ja mä oon kyllä todennut sen, että kun saa tämmöisen niin kuin datapohjaista analytiikkaa, saa oman niin kuin omasta yrityksestään analytiikkaa selityksineen siitä, että miten minun yritykseni näyttää näillä uusilla mittareilla, niin se tekee tästä konkretiaa. Että silloin päästään siihen, että koska se oma firma on niin tuttu, niin silloin kun näkee sitä dataa, niin se myös vie tätä kompleksisuutta pois, koska ei tässä nyt puhuta mistään niin kuin ihmeellisistä uusista asioista. Tässä puhutaan vain, että sen yrityksen toiminnan osalta keskeiset, ei-taloudelliset asiat laitetaan strukturoituun muotoon ja näytetään, että missä on mahdollisia asioita, mitä tehdä. Ja sen jälkeenhän on tietysti tosi tärkeää se, että tehdään myös päätöksiä näiden tuotettujen lukujen perusteella, eikä vaan tehdä sitä raportointia raportoinnin iloksi, että nyt meillä on raportti näyttää, vaan nimenomaan viedään sitä omaa liiketoimintaa eteenpäin, kehitetään sitä, käydään asioita läpi johtoryhmässä ja hallituksessa tai vaikka siellä perheyrityksen kahvihuoneessa. Suuret kiitokset teille, Hanna ja Jukka. On ollut todella kiehtovaa kuulla, kuinka vastuullisuus luo sitä ihan konkreettista kilpailukykyä ja kuinka tämä VSM:n mukainen raportointi on työkalu, jolla oikeasti voidaan sitä yrityksen strategiaa kehittää ja sitä kautta ottamaan askeleita kohti kestävämpää liiketoimintaa ja siten parempaa yhteiskuntaa. Hyvät kuulijat, toivottavasti tämä keskustelu on inspiroinut myös teitä oman yrityksenne vastuullisuuden pohtimiseksi ja miettimään käytännön tekoja kohti entistä kestävämpää liiketoimintaa. Muistakaa, että pienilläkin teoilla on suuri merkitys ja yhdessä voimme rakentaa kestävämpää yhteiskuntaa. Kiitos, että kuuntelitte ja olemme aina käytettävissä, jos haluatte kuulla aiheesta lisää. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.